Pikkupoikana oli tilaisuus olla mun enoni ja kummisetäni laivalla tuolla Päijänteellä ja se kolahti kyllä sitten heti. Nyt sitten tämä oma laiva on ollut jo 40 vuotta meillä. Jos mä kuvittelisin, että mulla olisi joku nykyaikainen vene, niin se olisi vaan kesäjuttu. Mutta tämä on semmoinen, että on kyllä aina mielessä. Saimaahan on kyllä Suomen ja ehkä sitten samalla maailman hienoin järvi. Se on niin monimuotoinen ja monipuolinen. Maisemat on erilaisia. On alavaa Vehmasta ja sitten on karua kallioista ja kaikkea siltä väliltä. Kyllä tämä on todella upea järvi. Haloilla keitetään vettä kattilassa, pannussa ja tehdään se höyry. Ja sillä saadaan koneet pyörimään, niin kyllä se näköjään niin kuin ulkopuolisiakin niin kiinnostaa. Se on jotenkin niin erilaista. No yötön yö merkitsee sitä, että joskus tulee valvottua vähän liiankin pitkään, kun ei malta mennä nukkumaan, mutta upeatahan se on. Upeata se on se keskikesän aika, jolloin siitä saa nauttia.